Pistos. Antikin alkupuolella oliko yksittäisiä asioita olemassa? Hän epäili, että vain kaos oli, eikä mitään muuta. Jos asia eivä olisi olemassa, vastasi Siako. Kuinka he voisivat olla olemassa? Nyt vai tulevatko tulevien aikojen miehet olemaan oikeassa kieltämässä asioiden olemassaoloa tällä hetkellä? Asia siinä tapauksessa harjoitti tankia. Ei ole ennen eikä jälkeen. Siako vastasi asioiden apuun ja lopuun.